800 metrin kisa Joensuussa, 1500 metrin kisa Tampereella ja sitten vielä ennätysjahtiin saksalaiseen pikkukylään. Miltä näyttää yösykkeet heti kisan jälkeen? Enpä ole tämmöisessä kisassa ennen ollut. Harjun Uusitustadion on nyt korkattu. Vedin sinne 200 metrin vetoja viimeisenä kovempana treeninä, kun lähdettiin nyt sitten seuraavaan kisareissuun, eli kohti Joensuuta. Tervetuloa vlogiin! Avausvetoa huomiselle. Se on jollain perässä mukava kyllä juosta. Ihan niinku ennen vanha. Niin meillä on sama mittaiset askeleet. Meillä, niin siis kyllä. Ei uskois, mutta näin se on. Niin. Vahvistaa täältä takapäin. Näin se on. Kyllä mä vielä joskus unelmoin siitä, että mä tuun loppusoloisen ohi. Se on, ei nyt ihan joka yö sitä näy unta, mutta... Vielä, kyllä se on enemmän mun unelmissa ollut se, että sä oot enemmän toteuttanut sitä unelmaa. Katsotaan huomenna mikä on. Katsojat jo tietää. Oh my god, Toby right hand. Janne on tuossa viime hetken vinkkejä. Ei mutta kun letkan perään koita selviytyä. Että nää on niitä ammattivalintakysymyksiä kuulemma. Anna jäävä tähän vlogille suoraan livenä kommentit. Mitkä on viime hetken vinkit? Run. Tavoitteena tässä kasilla. Mä haluaisin siitä ehkä tosi loppuvahvan juoksen. Koittais saada semmosen paikan, missä olisi niinku hyvä olla tavallaan passiivinen siihen viimeiselle 200 metrille saakka. Että koittais vähän niinku säästää paukkuja siihen. Toivon mukaan siitä kuitenkin löytyy ryhmästä semmoista menohalua, että varsinkin tosiaan jos itsekin on vähän niinku näillä ajatuksilla. Mun ja Topin keskinäiset kasin kisat on 0-1. Tänään lähdetään tasoittamaan. Joo, nyt on ainoastaan sulla mahdollisuus tasata siihen. Se on kyllä varmaan, että näköjään otetaan toisen kerran yhteen, niin sitten jompikumpi voi mennä johtamaan. Mä muistan sen 2018 Lappeenranta. Iltavaloissa siinä lähdettiin kisaamaan ja mä olin vähän silleen, että aina tulee turpaan Topilta, niin mä ajattelin, että no nyt on se 8, että nyt on se mun vuoro sitten ottaa se. Ja eiköhän meillä kädet kolaha siinä maaliviivan kohdalla yhteen, kun Topi tulee siitä ihan lopussa ohi vielä. Niin se oli muuten varmaan niinku ensimmäinen kerta, jos me oikeesti niinku tälleen niinku fyysisesti kamppailtiin loppusololla silleen, että meille kädet kolisee yhteen. Koska sitten Jyväskylässä me ollaan laittu, sen jälkeen ollaan laittu yhteen silleen, kyllä. Niinku, mä oon tullut takalta ja sitten... Se oli molemmissa hyvin samantyyppinen, että samaan aikaan kun mulla se ihan viimeinen 30 metriä alkaa vähän niinku sakkaamaan, niin sulla se on taas sitten tosi vahva, että tavallaan tosi kaukaa tuut sieltä. Niin just näin, se näyttää just silleen, että sitten teidän äiti ilme olisi kiva nähdä, niin molemmilla kerroilla. Se on myös kilpajuoksua parhaimmillaan. Tästä tuli kyllä tosi erikoinen 800 metrin kisa, että Fischer siis lähti seuraamaan Jänistä, mutta hänellä kyllä jotenkin vaikeeta ehtiä siihen Jäniksen vauhtiin, vaikka siis Jäniksen vauhti oli just sitä, mitä oltiin tilattu. Mutta sitten lisäksi tämä ryhmä vielä jakautui tälleen täysin kahtia, että siinä oli välissä kenialainen, joka sitten jostain syystä jättäytyi kauaksi siitä Fischerinkin selästä. Ja se oli aika erikoinen asetelma sitten 300 metrin jälkeen tulla siihen etusuoralle. Mä katsoin sitä ryhmästä vähän silleen, että hetkinen, että miten tässä näin pääsi käymään, että kärki menee tuolla. Siellä itse tietenkin haluaisi olla, mutta nyt sitä on enää myöhäistä korjata. Varsinkaan, jos haluaisi keskittyä siihen loppuvahvaan juoksuun, mikä mulla oli ennakkoon ajatuksena tähän kisaan. Että tuossa kohti ei ollut mitään muuta vaihtoehtoa, kuin vaan koittaa vaan malttaa tossa ja sitten keskittyä siihen loppukiriin. Mutta siinä sitten kun lähdin loppukirjaan viimeinen 200 metriä alkoi, niin mä itse asiassa näin Fischerin askeleista silleen, että nyt muuten näyttää siltä, että siellä
Fischerilla ollaan katkeamassa aika pahasti. Et mä saan ton vielä kiinni, mutta Fischer katkesikin sitten niin pahasti, että se hyppäsi ihan sivuun kisasta kokonaan tuossa 150 metriä ennen maalia. Tää meni sitten kokonaan mun ja Nienon kirikamppailussa, mutta on kyllä tyytyväinen, että sain pidettyä takana, koska vastassa oli kuitenkin 1.44 kasinmies. Että totta kai kisasta olisi toivonut myös kovempaa loppuaikaa, mutta siis voitto ja nimenomaan sillä loppuvahvalla vedolla, niin kyllä mä oon tyytyväinen tähän kisaan. Huomenta. Se olisi sitten aika pistää kamat kasaan ja lähteä takaisin kohti Keski-Suomea. Että sain itse asiassa aika hyvin nukuttua kisan jälkeen, että monesti tolle kisan jälkeinen yö on ollut aika silleen huono, että se on ollut semmoinen 5 tuntia tai siitä vähemmänkin joinain kertoina ja näin, että se on ollut silleen, niin kuin selkeästi aina semmoinen tosi huono yö. Mutta nyt se oli silleen 7,5 tuntia, mitä sain nukuttua. Et se on jo silleen, ei nyt mikään huippuyö, mutta kuitenkin silleen semmoisilta normaaleilta yöunilta jo kuulostava lukema. Mutta siinä mielessä nimenomaan ei mikään huippuyö myöskään, että tolleen niin kuin aamu 5 asti suurin piirtein. Sykevälivaihtelu, se on ihan tuolla niin kuin pohjilla ja sitten sykekin laskee tosi hitaasti. Ja sitten siinä 5, mä muistan itse asiassa 5 heränneeni, ja sitten kun mä oon sen jälkeen niin kun nukahtanut uudestaan, niin sitten se on niin kun tavallaan alkanut se semmoinen normaali. Tossa sen huomaa sitten, että keho käy kyllä niin kun kierroksilla, vaikka siinä tosiaan tämmöistä niin kun nukuttua aikaa kyllä niin kun on aika hyvin. Mulla on seuraavana tulossa Tampereen GP ja kovin montaa päivää tässä ei ole välissä, että se on vaan siis kevyttä hölkkää, mitä tekee treenillisesti. Paitsi nyt sitten huomenna kun lähtee Tampereelle, niin sitten tekee siellä pari semmoista 200 rullailee silleen, että saa sen 1.5 tonnin vauhdin taas jalkoihin. Tänään tuli nyt sitten Harjulle, niin sitten tehdään keskisuomalaiseen Kalevan kisoista ennakkohaastattelua. Okei, Tampereen mukaan GP 1500 metriä. Let's go! NANI?! No niin, matka jatkuu. Sitä ollaan päästy jo vähän Helsinkiin päin Keravalle. Kiitoksia kyydistä. Ole hyvä. Thanks for the ride. Suunnitelma tosiaan oli, että lähden tuosta Tampereelta suoraan pääkaupunkiseudulle ja on siinä sitten pari päivää ennen kuin lähtee sitten Saksaan, missä mulla on seuraava kisa. Sanotaan näin, että on aika pahalla päällä ton kisan jälkeen. Ihan niin kuin suoraan sanoen. Kenialaiset tilas kovaa kyytiä siihen ensimmäiseen tonniin ja nimenomaan just vielä puskivat sitä vauhtia silleen kovemmaksi siihen, että mitä ne haluaisi siihen kisaan. Ja ensimmäisen sataisen aikana myös katoin silleen, että he on menossa siihen jäniksensä seuraavaksi, mutta ei siinä ollut aikomustakaan seurata sitä jänistä. Ne oikeastaan meni ennemminkin kiilaksi siihen eteen ja rupesivat siinä sitten hidastelemaan oikein, että siinä ei niin kuin millään tapaa ajatella sitä, että tommosella tempulla niin kuin nimenomaan pilaa sen kisan kaikilta muilta, kun siinä niin kuin muut on silleen nimenomaan hakee sitä kisalta paljon muutakin kuin vaan niitä palkintorahaa, että siinä on niin kuin tavoitellaan niitä ennätyksiä, tavoitellaan niitä tulosrajoja, tavoitellaan niitä pisteitä rankingiin ja siis silleen turhauttavaa, kun menee niin kuin hukkaan noita tilaisuuksia tehdä näyttöjä sitten EM-kisoihin, että ei tässä oikeastaan enää paljon mahdollisuuksia ole ja sen takia ei niin kuin missään nimessä toivois tämmöisiä kisoja.
viime vlogissa puhuin sitä, että matkustaessa tottuu siihen, että aina tulee jotain pikkusäätöä. Ja tässäkin kun Frankfurtiin on saapunut, niin tuli vähän sellainen fiilis, että onko se kuitenkin lopulta vaan minä, joka sen epäselvyyden ja säätämisen sitten aiheuttaa. Poikkeuksellisen vaikeaa vähän löytää se, että mistä mä nyt pääsen sinne Darmstadiin, minne mä yritän päästä tässä. Sain jo paikallisilta neuvoa, erittäin ystävällistä väkeä. Ne neuvoo tähän sitten bussipysäkille 25 ja senkin sain tietää, että nyt pitäisi tulla keltainen bussi, jolla mä pääsen. Laskeutuminen on johonkin terminaali 3 ja mä kuulin silleen, että se on ihan täysin uusi ja sen takia niinku, paikallisesti on vähän ihmeessä, että miten sieltä oikein liikutaankaan. Ja sitten tavallaan sain apua just silleen, että neuvottiin, että menis junalla, mutta sitten tosiaan siinä kävi ilmi, että jotenkin sillä junallakaan en pääse sitten tosiaan vähän uudet järjestelyt täällä näitä. En pistä ihan täysin omaan piikkiin sitä, että vähän tämmöistä ekstra säätöä nyt sitten tulee, mutta luotto on kova, että perille päästään. Teki kyllä hyvä ottaa vähän pikeä pintaa tuohon matkustuksen päälle, vaikka tosiaan vähän tälleen iltahommiksi, mutta toisaalta huomenna on iltakisa silleen, että näihin aikoihin se on se kisakin huomenna, että ei se nyt silleen mikään mahdoton aika käydä tässä nyt sitten hölkällä. Jos on tämmösiä reissuja, missä tosiaan ei ole silleen mitään ruokahuoltoa niin kuin kisajärjestäjän puolesta ja pitäisi täällä silleen katsoa jostain vaan ruokaa, niin se on aina silleen vähän siitä majoituksesta kiinni, että kuinka paljon sieltä sitten löytyy mahdollisuuksia edes silleen ruokailulle, että missä on vähiten ravintolaa ja tällaista. Ja nyt sitten tosiaan kun Wolt ja tämmöiset muukin niinku ruokalähetykset on yleistyneet niin paljon, että se helpottaa tosi paljon. Mäkin pistin tuossa samalla kun lähdin hölkälle, niin pistin tilauksen sisään ja siitä saan nyt sitten iltaruuan sitten. Varsinkin tähän aikaan illasta tiedä, että olisi ollut vaikea löytää mistään enää ruokaa. Juu, Mäkkärin palaa tosiaan mennään. Ei paljon muita ollut auki. Ja Mäkkäri on hyvä. Mäkkäristä tietää mitä saa, niin se on aina niin tälleen reissun päällä plussaa. Täällä ollaan nyt Saksassa ja Frankfurtista siirryin tähän Darmstadiin, missä majoitun sitten ja tästä on 20 minuutin matka sitten Pfungstadiin, missä mä kisaan illalla. Ja tää on siinä mielessä kyllä erikoinen kisa. En ole täällä siis koskaan ennen käynyt ja Pfungstad on tosi siis semmonen pieni paikka. Ja tännekin kun mä tulin hotelliin, niin hotellirespassakin ne kysyi ihan silleen mielenkiinnosta vaan silleen, että millä asialla mä matkustan. Mä just sanoin silleen, että joo, että mulla on kisa Pfungstadissa. Ja ne oli silleen, että okei, Pfungstad, joo, no se on kyllä aika pieni kenttä kyllä joo, varmasti niinku treenaamiseen varmasti ihan hyvä kenttä kyllä näin. Ja mä oon silleen joo, mutta mulla on siellä tosiaan kisa, että koska siis siinä Pfungstadin kentässä on semmonen juttu, että se kenttä vähän niinku tunnetaan siitä, että sinne tullaan juoksemaan niitä kovia tuloksia. Tosi koviakin juoksijoita on käynyt siinä kisaamassa ihan vaan just sen takia, että siinä saisi juostua kovia aikoja. Ja se tuntuu tosi oudolta sille, että minkä ihmeen takia just toi kenttä on sitten niin nopea rata, että siinä tulee noin kovia tuloksia. Katsotaan nyt sitten, tänään tosiaan 1 500, että osaanko sitten kisan jälkeen sanoa silleen, että mistä se Pfungstadin taika nyt sitten oikein syntyy. En ole aina ollut tämmöisessä kisassa, missä on järjestetty tosiaan tälleen, että urheilijat maksaa sen jäniksen. Että se, no sinänsä toisaalta ihan fiksu järjestely, että tosiaan kun on pieni kisa, niin järjestäjällä ei ole semmoista budjettia, että ne pystyisi hommaamaan jäniksiin, niin ne on ollut vaan silleen, että no okei, jos te haluatte hyvän kisan ja tuutte tänne kisaamaan, niin sitten maksakaa tämän verran ja sitten he pystyy siitä niinku kustantamaan sen jäniksen ja sitä varten piti nyt käydä sitten vähän nostamassa rahaa, että se maksetaan sitten käteisellä. Ihan silleen rehellisesti sanoen, niin tässä nämä viime viikot on ollut semmosia, että on oikeasti tullut niin paljon stressattua noista kisoista ja ranking-pisteistä ja Birminghamiin pääsemisestä, että on niinku tommonen henkinen hyvinvointi on oikeasti mennyt alaspäin. Sen mä oon niinku huomannut. Että semmonen ihan yleinen mielialakin on ollut vähän alakuloisempi. Ja kaiken kaikkiaan just sitten urheiluun se näkyy silleen, että vähän semmonen ilo tästä tekemisestä on alkanut rakoilemaan. Et ei silleen nauti kisaamisesta niin paljon kuin mitä parhaimmillaan nauttii. Se on toisaalta silleen tosi hyvä, että sen on oikeasti
itse myös havainnut ja sitä kautta sitten on päässyt myös sitten vähän niin kuin työstämään sitä ja siihen on keskittynyt paljon tässä nyt viime viikkoina. Et nyt niin kuin tähänkin kisaan lähtiessä niin nimenomaan koittaa löytää sitä semmoista iloa tähän tekemiseen ja keskittyä siihen, että tänään ei ole pakko onnistua missään. Tänään ei ole pakko juosta mitään tiettyä tulosta, vaan tämä on vaan hyvä mahdollisuus päästä juoksemaan siihen ja nimenomaan koittaa nauttia siitä, että pääsee nyt sitten käyttämään tämmöisen mahdollisuuden tämmöisessä paikassa, mikä on nyt sitten tunnettu siitä, että täällä juostaan kovaa, niin sehän on kiva vaan. Mutta halusin tämän tälleen nostaa tähän vaan silleen muistuksena kaikille, että se on urheilussa oikeasti tosi tärkeää, että huolehtii siitä omasta henkisestä hyvinvoinnista. Siitä tämä kaikki on vähän niin kuin kiinni, että jos se alkaa rakoilemaan, niin sitten se kyllä niin kuin vaikuttaa ihan kaikkeen tosi paljon. Santtu Heikkinen aus Finnland. Ganz vorne auch Tim Kaljes. Wer ist noch dabei? David 65, Jonas Linner. Congratulations to Jonas. What's the reason coming from Finland here to Funkstedt? I heard that there's some magic in here. Die haben ja auch Läufer aus Österreich, aus Tschechien, Ei tässä tullut niin Frankreich. kovavauhtista kisaa kuin mitä oli toiveessa. Että väliajoista ihan ei ollut perillä siinä kun mentiin, että mitä tää vauhti nyt niin kuin tarkalleen ottaen on, mitä mennään, mutta ymmärsin silleen, että jänis ei vetänyt ihan sitä, mitä tilattiin. Fiilis oli semmonen, että sitten kun vedettiin viimeinen kierros siitä vahvasti ja näin, niin kieltämättä vähän sitten yllätyin siitä, kun tuli maaliin, että vauhti ei ollut yhtään sen kovempaa, että odotti vähän, että loppuaika olisi ollut kovempi kuin toi. Mutta se on kiva, että tulin ensimmäisenä maaliin. Se on niinku, siihen voi olla aina tyytyväinen. Se, mikä tästä kisasta myös teki hyvän, oli se, että kun lähti viimeinen satainen, niin siinä niinku löytyi semmonen oikeasti tosi terävä viimeinen satku. Tuntui niinku, että nyt on niinku semmoista, sanotaan, vanhaa kunnon ruutia jaloissa. Et se, että oliko se nyt sitten ihan sitä Funkstadin taikaa tässä, niin ei ehkä ihan, mutta kyllä mä saan kiinni vähän, että missä se voi tulla, koska tää rata, niin mä en tiedä mikä tässä on, mutta jotenkin semmonen tosi napaka ja hyvän tuntunen juosta, että se oli niinku kyllä kiva. Heti kun veti ensimmäisen avarin tässä radalla, niin tuntui just silleen, että onpa kivan tuntunen rata. Mutta harmi vaan, että ei nyt sitten vaan, ei vaan löydy semmoista kisaa, missä juostas tosi kovaa. Ei voi mitään. Kyllä se sieltä vielä tulee. Kunto on niinku hyvä, että se vaan sen Birminghamin suhteen niin saa nähdä, että miten siinä nyt sitten käy. Nyt tästä sitten kohti Kalevan kisoja, että kiitti kun oot kattonut vlogin tänne asti. Paina tykkäys, tilaa kanava ja kippari kuittaa. Aika kovin paljon laittako kyynärpäällä ensimmäisenä vielä. Joo, me eilen jo harjoiteltiin sitä kyynärpään laittamista. Joo, se löi turpaa aina ilolla. Siitä on selvitty.